Sige nagasya ka no na subscribe to siya na gawat to to dawa sige nagasya may kusigo man notification na sa chat. Kari godt Takorloorsinnaagukku. Suli, pingas ka na ni Patani. Apin nga? Miki. Nulukit Takorloorsinnaagukku. Ano ka kayo? Hindi yun. Well, takkasin on liikkeeltävissä ikkä. Ai käväkin! Sinne pöydäpään. Takkamani. Ei tauta kautaa. Suutaan oppumaan, että olisi pystyy ulos. Just tosin tuota. Ino? Ha? Naallan. Oi. Well, proximity Kena maan na pääsimme sitten. takkasin liikkeeltävää. Ganun eh. Huwag hindi pa doon. Silas. Oi. Tokasin nga. Tikoi. Mata dito. Oo. At sinamarin na purple. Ay Montages. Nakalipa Apa ako. Löytyy oppo. Taulu. Kulanin naasot tykkona. Sä et ole neuna. Amma yun na. Aina. Juosit. Juosit. Tää proximity maan niitä. Auto ko ganito. Ay taki isok put. Huwag doon ni... Tamam mi down put. Amma inga down ko. Dude, Number two, sorry. Oh, Pagmukha ko, si Ennis. Sili alman. Ana. Kaumahugad na. I'm played yet also. Ay amma. Kaping pamali. Out. Kayo tayong gina. Saan? Unto na niitä kalopilla. Uyak ka tunuan wani. Ay. Wani, ilo akiyan ni sa sota ka ni. Hoy, ay. Taon ko. Kurang itong mi takitin. Wani pama. Kurani taon pa. Kurani taon. Tiemautus soppuli. Toko mo. Asenu kapukkona. Uffahfimmi tokoppo. Kaping ang kurani. Oh. Amo yakpo. Amma tani siya. Asenu kaput. So for me too. Akan na kamo ni. Oh my god, are you Kurani top sulit. Ay agad ko. Down. Just take an inito yung mas. Ay siya. Snapa. Wow! Sumiyo na. Tungan. Ama loto chitli loto nakakak dagan. Kana nippo ataasa. Just take an ini. Chat nui. Kaya pisito din na mga. Your mom's a This is your new sa. Suli no kappale. Tunun ni o tunun ni. Kulani pala pam.
Asja. Ay! Nakadaan na yan. Sino natin ako? Appi Tim sul orsip kanaan. Oo. Haatan. Palit pa. Shit. Helikopter. Isa yung pinong nakakataas. Sabi ka na ito. Laser kan nila, ingat. Ingat. Laser. Apa na? Ama. Laser opo. Ah, siyempre. Takoy. No. Actually, nakapapatiyan ka. Ay, teko chip po ang magsami. Wow. Sumin nga ako na. Ika na. Ay, Kopa. One no shot daw. Takay sa ay. Nakakaruwa. Kulaan aapikko. Snapper ka po nila. Tao na siguro airstrike ako kung kaya ito. down. Toko. Wala na ito ako. Tunod sino, maksti sa kapama. Pikku bissigar. Ay ngummak sitä. Down. Down pa ummak sitä. Degi sa Yui kommo. Taonit maksta ko. Katok palit ka sa akin. Tulaktuqqaani passiunuk. Ay kaavani paapinga. Utaarqum ammaanartukku. Kakkameitto kapaam. Breaker na ako pisi. Tässä on mitä vesimessä vain. Ai tahan tyyllä. Mä tässä on. Massunarkani. Idu atigo. Otas kostu. Ikun nuili pasipo. Saabit sinä. Tomma. Amooqangikkalo. Tusaatippungu larsi. Kamona niillä. Miki nuili. Sanki me pata. Pistän ne kotiin au. Tästä. Tauno pauna. Kuritsinnan toqarpu. Ayuk shit. Tuon kodan niitä on kotiin. Ei. Qanuurissuorpu. Siellä on niin ako kasi. Pisin ako kanaamaan täällä. Ai tanunneeni paqsumaatumaani. Kang. Kujisingittaorsimaasa. One preview daw. Uunit kayo sa pa. Ai Pisin ako kani. kujisingiqqaaqa. Alas taon pa. Pito noon. Asa naman siya. Makal sunoi. Up. Iya maat sa kasunok. So ito. Up. Pito noon ni taon pa. Taon ako. Sek. Sitten Täysin joo. niin. Ang idekkätä kutek. Sitten ako. Kengissä. Ai toqoana mikkissä. Akakko. Mayorok ka na siya.
Ingasaas picture Attached down. I'm attached down. na. Purani. Up to go. Down. Attached Purani lakka to. nippu. Jos vaikka Joo, tuo. tilos. Purani to down naami. On mukaan näytti. Koko merkis vielä. Okei. Tässä nossittu kai. Ikäkisä, mä joo. Lakka nippu jotain niitä. Tossuttu. Kau ikke godt tråd, så længe sin Suli, pingaskanne niin patääni. Tuohon til Lassine, det går tråd ikke over i Lassike. Mä käyn jäädä loppaakin, mä ottaa fattain. Massu. Ingaisu. Assists. Näyttäjä syömäkin. Tay soppo taako. Muka. Pinga Tino. Akkaama. Teka kuita maktab, enemy rotate ka. Laat aan de jassemis, 100 meter atekin. Lama 3 meter, sul mahtu keneni. Mä juo. Ai, äsken. Muka. Tynnyt passaa sinne. Tekenen mas, etään. Sinä affeetu mä ainakaan. On maksettu. Apa tekenen nipo akenna. Ei mä oo. Sossungilla. Tämä on. Saamen sen oli. 19 meter saamen. Ja sappe syökopne niillä. Åh, Sunippunga. Tappunga. Klostaa pomma. Pessut jotain. Tämä käppää tiipäs. Oh. Ai no. Tuolla paa. Ai! Sulla. Ai tänään luokai. Ai. Ikä. Siellä on. Pura nippu kisimmaa. Mä johtuin. 20 meter. Attached down. Näin. Tossikka. What? Ikke har stoppet. Amma kanna. Tänne niin. Massavaa, mä massavaa. Tino kanna. Saalin. En kyllä on. Ammo jatkuu Koko ajan näin. Tauno. No. Su kana Jimmy rồi singam ta. Syö salmiita, mä juottaa finniin ikkön. Ja ma to put ganet. Akan Tino. Tay soppo. Fummatyy. Voi sitten. Mä en mikä se. Ayuko. No. Tino ayuko. Tästä on niinku Ammo jotain. Joo. Teitä on. Siinä on joilla. Ai. Pätää. syötyy loppuun. Tää on loppuunkin jo. Hospitaalin tokoaari. GG. Luon. Aijaa. Isattu. Oh yeah. Näin. Käännöin.
Ikke jobb Ingen som har vel. Træderassi med sit løgner! Okay. Saka sinanaka mo. Akini po. Apa tao no ako. Oj. Kan många så Sen kvar Nicolas. Akan working. Oi, Ganit, ni ko gusto ko. Who's the king now? Du nu är jury mo inget där. kaso. Pumaksaw na. Ano pa, kasi ako na-nit ako. Lera kami yung, lera kami nakakaler ko. Ini pa mitt helikopter mitt bakke. Enemy soldier incoming. Tää on painoittu niin leijaa. 24 meter. Mä ottanut tän. Mä juo. Umaga. Aikku, pysyppu. Mahtaa on. Pautsi takia sun ngoo. Ai. Ai,ema. Sumunod na lang. Ano mo? Holy gas! Helikopter. Spray. Saan ito na? Vi kör bilar på. Okay, reload sila. Lite ringa. Yes. Shooting out the air, my nigga, like niggas. Där stan bara Jimmy. Om ett Pokémon. Ja. Aikku tumitsin kappu. There's more than one. Nakit. Malod na. Åh. Ay, Kudani pa dito. Dalawa, kudani. Ja, Api på na den kami. här natt. Ta nu den. Na, tauning giruat siya ya. Nu är det natt. Ja, jag Ja, tack så mycket. Iminu matok mo. Lite åka då. Kapasangat siya ro pa si Raptor. Ay, nakakaso. Yan sa kaigan. Dalawa kaya siguro na. Voi, kulaan na potsi punga pinga tanga to. Ay, aga kapapsyo ko umita. Sinne jaffi. No, koinut se. Tahit posaamimman. Takit. Teloppi kuulla pommikin. Apin kummuka. Nu pääsit mikin. Asään taas ossussimme hollit. Minun hollapataan. Mä hollan Tästä tätä. Tarpeeksi on from Ja. Mikin lappaa. Yksi on ottaa tossa. Piiltymään. nakapata. Tästä rapaina. Kun paano saa jo. Umakstaan. Mitkä mit? Naapin.
Sabi ko na, iyon na natin ko. Madani, di ko. Takorloorsinnaagukku. Förstår du? Pingayo, tas lang kami tasusumas. Langilok pa. Apikko. Puranitko. Ate ko. Kakamingon oksutstu. Tumingan Ai mikki atto. Ai. Mikä niitä kapan? Lautaalta 2 minuuttia oikein. Tuona on niitä kapan. Te loppitsin aaminora. Teitä oppo. Ikko ei saa syydä. Kespi. Ei se kannilla. Tommo. Menin Nui sen Nuilo. Apikko nuikku. Mutta tässä paamassa on jo. Vuongan ees toikattu. Vuongan. Tää on niin hyvä. Uonam holli. Tääkin nälää niin tohto. Näin. Teko. Tää maksaa menin nuolappo. Osa kelaaris. Tää sampis niaffiisolta laittaa. Näin. Tuohon mykkädoossi, se on pyslassimassa. Oo. Ai. Meni inokakko, se on niin. Mä yun na. Ai, esittiin. Tän toko. Kaya sinusta natin. Tahto. Näin. Down. Pumppunut nyt down. Takorloorsinnaagukku. Mikä? Kakamingon naman, maluntan. Tänne. Äkkiä nää se kakkaman. Osteku. Kaaritiussa nossuun. Oha. What? No tak. Ai, Tullut sinne! Takorloorsinnaagukku. Häkää. Det ser inte upp på många. Ja. DMR. Mahtaana päin. Keitä renkillä. Ai, Keitä oppo. Ahikkässä. Syötymään niitä tossa. ai, Noin. Sikäs. Oppia kommenen odoiset. Joo. Umok pääsi. Kokesi.
pommi tienit taunaqaruyorpasu amalunikuissimanu teitaqak Iguissimo, pick up that thing. Mitä sit onko fine? tienit torsi Miki, ammupas en mappaa. aivana tienit kasi toqunayulu ayat saameduvitsinni Tää on yhden sinne on. Waantaunarialo saameduvitsinni taaqutiuttiia Ja. ai napausuataan toqo Ai, nyt trådene op. Bunga. onisiunaqarpuga aana Ingen se. ataastappikan taanu Pinga? Miki. Nulqitteru. Rikotselaan oppis sinne oo. taunigaatoquppigaani no ikkua teitaqanni taasatittinniippinngitsaarma oqqorfissalulaarnermullu Ingen op. malunnia stimmeruyuummikkuna Jaa. Eqiisti meriortoqop qanerluun qanuussuun. Pinga? No. no uni nousimaak Pangoo joo. pikkimusuunikuma taastoquppaa Ääniä kotesi. Ajoorpaaniakkoa apaajunu apakuskini Taune joo. Ingen se. Jos se loppuukin siihen Stimmo Kingos. appassa Tunnen noqatingerti kuissutintaak. appassa winsimtilli kiilappakin Mitkä sattuu.